Terve. Te olette varmasti jo melkoisen tympääntyneitä tähän hommaan, mutta ei me mahdeta mitään nyt tilanteelle. Meidän pitää vielä palata siihen aggregaattihommaan pikkasen. Mutta tää on viimeinen kerta sitten. Sen verran vielä palataan siihen, kävin tuossa kaupungissa. Ihan tuommoista tavallista moottoriöljyä, paljon halvempaa kuin tuo pienkoneöljy. Väitti ainakin, että tätä laittavat paljon näihin. Et esimerkiksi tämä käyttää sitten se 30 pienkoneöljy, mutta miten laitan nyt tätä? Vaihdetaan öljy tuo aggregaatti. Ja sitten laitetaan tämä bensiinin stabilointiaine bensan sekkaan. Eli tässä lukkoo 25 millilitraa riittää 20 litran polttoainemäärälle. Joo. Löysin ihan tämän ohjekirjankin. 17.12.2013 ostettu. Niin, 0,6 litraa lukkoa tässä tuo öljykapasiteetti. Ja bensatankki on 15 litraa. Siellä on nyt semmoinen 10 litraa. Eli tässä luki 25 milliä 20 litraa, niin 12,5 milliä sitten tuohon 10 litraa. Tuo laitetaan ja vähän hölskytetään ja sitten käytetään aggregaattia, niin suohan se ottelemaan sitten sitä kertoa, kun tarvitaan. Siihen voisi mennä pitkäänkin näihin aggregaattien kohdalla. Joo, sähkökatkoja varten vaan. Me itselleni. Eli sitä tarvita viikon päästä tai sitten 2 vuoden päästä. Tässä on tuo mittatikku ja missäs ne oli ne? Mittatikku ja täyttöaukko on tuossa ja tässä on tyhjennysroppu. Tähän ei ole nimittäin vaihdettu öljyjä ikinä. Eiköhän tämä ole melkein vähän reilu 9 vuotta vanha, niin on aika jo vaihtu öljyt. Tosin tätä on hirveän vähän käytetty, mutta siitä huolimatta nehän pitäisi vissiin vaihtua. Hyvä olisi vaihtu kerran vuotta. Nyt vaihtu. Joo, lähti tuossa kaupungissa käydessä mieleen, että tehdäänpäs nämä hommat vielä. Ei tippu. Onpa mustaa öljyä. Se sua valluu siinä, niin yksi, mikä jäi edelleenkin hommaamatta tai oli tarkoitus pikkasen, että olisin tuo uuden sytytystulpa. Elää nyt menee sinne pöydälle. Kestääkö se sinä enää? Niin uuden sytytystulpa ottanut, mutta se nyt jäi ja jääkö. Voidaan myös käyttää tuo vanha irti ja pyyhkästä vielä teräsharjalla. Pyyhkästä teräsharjalla. Joku taisi olla siitäkin huolissaan, että se jäi. Otetaan sillä aikaa, kun valluu, niin sytytystulppa on nimittäin tässä. No nyt öljyt valluu vielä. Ja tässä on tää tulppa. On se vähän musta, eikä tän hirveen pahan näköinen muuten on. Kahataanko me paljon tällä on tuo järkiväli. Mä en tiedä yhtään paljon tällä pitäisi olla, mutta
Tässä on tämmönen niin sanottu rakotulkki. Tässä on eri paksuisia tämmösiä liuskoja tällä voi ja mitata joko sytytystulpan kärkiväli tai sitten jotta muuta. 0,7 ei menee, 0,7 millinen ei menee. Missä täällä on 0,6? Tuossa on 0,6. Se männöö. Sitten otetaan tuosta 0,05. Tuossa. Eli 0,65 milliä on kärkiväliä tulpalla. Ei myös sitä käydä säätelemään, kun se nyt toimii. Pitää muuten laittaa ylös tämän. Missä on kynä? Sytytystulpan malli. LG, mitähän tää tarkoittaa? Onks tää joku merkki? F6RTC. Laitetaan tuluppa takaisin. Noin, sitten kiristetään. Tuluppa tuli putsattu, öljy loppu valuumen ja laitetaan roppu kiinni. Kiristetään. Noin. Tullaan sieltä sitä. No, siinä voi olla se. 0,6 litraa. Mitä luki tuossa ohjekirjassa? Siinä olisi nyt se tarkistus ja täyttöroppu. Saanko me täällä henkiä? Saatais vaikka tuohon vähäksi aikaa, niin niin, mikä se laitetaan tähän alle. Olisi vähän helpompi kaatua tästä, kun se on tässä asennossa. Tää otto halako. Klapii. Tuossa. Siinä se voisi kestää. Saadaan suoraan laitettu vaikka tuo. Kyllä. Tästä mä en ole helppo nyt kaatua, kun se tarvii mitään letkuja tähän. Hyvässä asennossa ja 0,6 litraa lukkoa käyttöohjekirjassa, eli 6 desiä. Niin silloin tästä laitetaan se. Tuossa olisi 5. Ei oo vielä männy. 3 desiä. Ei.
Nyt on mennyt 5 desiä. Nyt laitetaan vielä noin 5, 2,5. Pikkasen. Sitten lasketaan tää tästä alas. Kaataan mittatikulle. Eikä se taida niin tarkka. Siellä nyt on suurin piirtein se 6 desiä uutta öljyä. Noin. Roppu on kiinni. Tarkistustikku on kiinni. Nytkö siellä 10 litraa on sitä bensaa, 25 millilitraa, 20 litraa, sillä voi olla reilukin 10, niin laitetaan joku 15, 20 milliä. Tässä on mitta-asteikko. Eli tästä puristetaan tästä pullosta. Tämä on aika kätevä. Sieltä tullaan putkeen pitkin ja mennään tähän säiliöön. 10 milliä. 15 milliä. Nyt siellä on reilu 15. Avataan vaan korkki tuosta aggregaatin päältä. Nyt se on hurautettu sinne. Bensasekka. Kätevää. Kahataan tuossa kohta, niin otetaan tää pihalle tää aggregaatti. Täytetään tätä lämpimäksi, että sekoittuu nuo aineet tuonne. Hölskyttelyä ja sekoittuu tää stabilointiaine, bensasäilytysaine, niin tuonne koko järjestelmään. Alkaa tuolla Motontin nettisivuilla taas lukkea. No miekahan me ei kerron teille, miten pitkään tällä aineella. Miten pitkään se säilyy bensa. Kaataan lähteekö se käyntiin, niin saisi kiertämään ne kaikki aineet tuonne. Se säilöntäaineet tuonne koko järjestelmä. Bensahan on auki ryppy päälle. Tuosta. Tällä saadaan ainakin se 1400 wattia. Kana laitetaan tuolta pienemmälle. Nyt se on lämmintä. Nyt laitetaan isoimmalle. Nyt on 1400 wattilla tää. Siihen on öljyt vaihdettu ja bensa säästää se stabilointiaine, niihin pitää sitten säilyä. En muistanut kahtoa netistä, mutta olisiko ne pari vuotta ne luppaa sille. Nyt voit hyvillä mielellään nostaa varastoa odottelemaan
on tullut työtehtäviä jossain vaiheessa aggregaatissa. Ei kun hyppii päivän jatkoon, niin kahdella on taas mitään sun luvassa. Vähän hörpöttää. No, ei se haittu. Ei kun morjesta.